Dodin, hei vaan hei ja tervetuloa taas My Summer Car-pelin pari. Joo, ihan siksi haluan kiittää uusia tilaajia. Niitä on tullut 5 ton eilisen ja tämän päivän aikana. Vai enemmänkin, en muista ulkoa. Anyway, kiitos teille kaikille. Se kaikki auttaa edelleen mua motivoimaan tekemään tätä hommaa. Ja kommentteja on tullut jonkun verran. Ne, jotka ovat kommentoineet, niin ovat varmasti huomanneet, että mä vastaan niihin yleensä heti. Tai ylipäätään vastaan niihin. Pyrin vastaamaan kaikkiin. Ja mitäs muuta? Jotain muutakin tärkeää mulla oli sanottavaa. En muista. Ei kun joo. Kiitoksia Facebookin puolelle My Summer Car -ryhmässä. Siellä oli mies nimeltä X, en viitti sana, koska en tiedä, onko hänen nimensä sallittua käyttää näissä mun videoissa, mutta hänelle kuitenkin kiitoksia. Hän kertoi, että tästä satsumasta palaa toi kansipaavi hyvin herkästi tällä jäädyttimellä, mikä täällä nyt on. Ja no voi helvetin perse. Taasko tää alkaa? Näin, niin toi. Alkuperäinen jäädytin, niin se tosiaan polttaa ton kansipaavi. Tähän kulma kannattaa hankkia se ralli. Ralliversio, jos sen ton ralli jäädytin. Mä en nyt ihan varma, oliks mä edes muista. Mut joka tapauksessa se me tehdään nyt ihan ensimmäisenä. Me enää tilataan jotain osia tähän. Ja sitten me lähdetään käymään heittää tää kirja. Ja sitten kun se kirja on heitetty, niin ostetaan samalla kiljutarvikkeet. Yritetään vähän tienaa muutama kolikko sitten sillä, kun käydään heittelee niitä. Aluminen jäädytin tupla flekteillä. Jep. Oletan, että puhuttiin tuosta. Joo. Nää tilataan. Tässä ei lue kyllä summaa, mutta ei se mitään haittaa. Mitäs muuta? Muuta mä tarttisin kaupoilta. Safkaa mulla on ihan helvetisti. Kaljaakin on. Jäädytinnesteitä. Niin, tuo auto. Satsuma voidaan heittää sinne fleetariin, mutta mä en varmaan tee sitä tähän jaksoon. Se on kuitenkin... Kestää kuitenkin jonkun aikaa se heitto sinne fleetarille. Ettei tehdä tästä nyt mitään yveri pitkä jaksoa. Joo, oliko mun muut? Ei kai mulla muut. Siinä on varmaan ne tärkeimmät. Mites meni juhannukset? Tai no, ei se juhannus vielä ohi oo, mutta mites on tähän asti mennyt? Onko tullut hukuttua ja ja oltua voimakkaassa humalatilassa? Sahaa. Ei parannis sahata kyllä, ei dieseliä sahata, mutta sahaan kuitenkin. Mutta joo. Lähdetään tästä surittelemaan kohti kauppaa. Kaupalla nähdään.
No niin, nyt ollaan taas kaupoilla ja pudotetaan toi ihan ensiksi. Vittu miten hienosti. No niin. No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Ja tiskit koneeseen, joo. Otetaan tosta vähän tarvikkeita. Mitäs muuta? Ai niin, mehupullot tietysti. Niihin me se kilju laitetaan. Eipä kai tässä. Kyllä ennen vanhan itsekin olen kyllä melekonen kalamies. Mä en muista, kun 60-luvun, jokohan se on 70-lukua. No, kumminkin siinä 80-luvun loppupuolella, kun oltiin Irman kanssa uistelemassa. Niin se, mä kattelin, kun siinä kaakkoon tullut on semmoinen ihme musta möyhky meitä päin. Ja siinä se Irma sitten rupesi kirjoittamaan, että krokotiili syökkää! Eihän se vielä mikään krokotiili ollut, kun se oli saukko. Krokotiili. Voi hyvä lue. Se on terve. Tervetuloa uudelleen. Joo. Otetaanpa ostokset mukaan ja lähdetään kotia kohti. Mikäs helvetin myrsky se tänne yhtäkkiä päätti heittää? Mä jäin tossa pohtiin, että onks nyt ihan varma, että mä en tarvii. Ihan varma, että mä en tarvii mitään muuta. Ai omo hyperclean on vaihtunut homo hypercleaniin. Puristaukaa toi homoista. En tiedä mikä on ollut pelin pelintekijällä ajatus laittaessa toi homoks. Ihan hauska oivallus kyllä, ei siinä mitään. Siellä oli kyllä ihan varmasti kaikki. En mä tarvi. Pitäisikö mun laittaa kahvit kuitenkin? Kahvit kuitenkin tulille ja ottaa nämä. Missä se kahvipannu oli? Oliko sekin mökillä? Tais ollut. No elänyt avaa sitä sivuovea, kun laitat kiinni. Hyvä. Onks tää muuten ennen toi vesisade summentanut tän tuulilasi? Mä en meinaa muista. Oli tai ei, niin erittäin nais homma kyllä huomata, että on niinku realistinen meininki. Että. No joo. Se kaupoilta. Noin. Aha. No. Jes, nähdään kotona. Näikkä, ollaan päästy kotiin ja... Halo? Ai niin.
Joo, pärätetään suoraan tota noin vielä hakemaan se kiljuämpäri ja kahvin pannu. Mun mielestä ne oli täällä molemmat täällä mökillä. Voi olla nyt muista päin helvettiin, mutta ainakin se kiljuämpäri on täällä, se on ihan varma. Samalla voitais heittää katiska veteen. Mä en tiedä, pystyykö tässä grillaa erikseen kalaa, mutta sen mä aion kokeilla. Se kiinnostaa. Osa se hauska, kun vänkäleuka grillaantuis grillillä ja sit muuttuis semmonen, no niinku grillatun kalan näköinen systeemi. Se on ihan mainio. Noin. Mitä? Jumalauta! Ei. Painu helvettiin. Ei. Mistä se puhuu äsken? Joo. Mm. Semmosta. Semmosta. Ei. Niin. Näin se on. Näin se on. Mm. Mm. No. Mm. No. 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 Mm. Semmosta. Semmosta. Joo. Kiipeppä nyt sinne veneeseen, kiitos. Kerrasta käy. Kerrasta käynti. Joo. Pärätetään tonne mökille tosiaan ja... kukaan mitään muuta, en tiedä. Mut joo, nähdään mökille. Näikkä, mulla on mökillä. Se ei onneksi kovin kaukana on. Joo, toi ei oo muuttunut toi grillipesä. Puita voi hakkaa edelleen. Ja ensin lyödään vaikka tää katiska tonne veteen. Tietysti mä sen unohdan tänne, mutta ei se mitään haittaa. Olisiko jossain tossa? Oo, hienosti. No, se on hyvin. No, se on hyvin siinä. Nyt sitten katsotaan. Ai niin, täällä on näitä rakettejakin. Haa, nice. Joo, olihan täällä kahvipannu. Kahvipannu otetaan ilman muuta pygee. Sitten kahvimuki ja... Oliko se kiljuämpäri meinaan täällä? Oho, onhan se täällä. Ai että. Saadaan tehty hyvää kiljua sitten tota noin tolle. No voi helvetti. Hyvää kiljua tota noin tuolle. Mikäs se nimi muuten oli? Joku Turo, Tero. Ihan hirveä blackout. No, oli mikä hyvä. Oli mikä oli. Sanotaan vaikka, että se on Turo. Ei, mutta hetkinen, eikö se ole se meidän serkku? No, perkele. Olko vaikka Tero, aivan yks lysti. Kansi kiinni ja kuulemiin. Miten ois? Kiitos. Joo.
Joo. Tää on aika hyvä. Niin tosiaan, kun tää kiljut ollaan saatu tehtyä, niin sitten on tota noin... Varmaan tämä jakso pulkassa. Mä luulisin näin. Joku hetkinen, mä tarvihan tän tökkiä pois täältä. Näin. Kiivetään veneeseen. Joo, lähellään kotona. Näinikkä. Elikkä nyt ollaan käyty mökillä hakee kiljuämpäriä ja kahvipannua ja toi kahvimuki. Pannaan sitä vaikka tuonne kulmaan. Sitten kahvipannu. Se käydään heittää tuonne keittiöön. Sitten kahvimuki ja sitten vielä nämä kauppakassit puretaan. Mä muistin, kun niin niitä mehuja sokereet oli sanomassa, että kun mä muistais mitä mä ostin enää, mutta äkkiä se tulikin mieleen, että mä ostin ne kiljutarvikkeet. Onneksi mulla on hyvä muisti. Joo, tosta kauppakassit vielä messiin. Näin ikkä. Ja vielä viimeinen pussukka messi. Joo. Semmosta. Siinä oli tämän kertainen jakso. Ei nyt mitään suuria saatu aikaiseksi. Sen verran halusin kuitenkin tehdä nyt, että mä otin neuvostovaarin, jonka sai siellä Facebookin puolella, kiitos siitä. Sitten toki jo saatiin noita kahvipannuja ja kiljuämpäreitä ja tolle, että päästään taas vähän eteenpäin, että sitten on taas seuraaviin jaksoihin jotain tekemistä. Mutta Kromis kiittää, kuittaa, kiitos kun olit mukana, kommentoi, tykkää, ota mun kanava tilaukseen. Me tapaamme toisemme taas seuraavassa videossa. Kiitos ja moi moi!